musiikki ja pelimaailma lähellä toisiaan, kummatkin on viihdettä suurimmalle osalle se on työ, mutta se taas se, että miten me saadaan nämä kaksi yhteen, niin on se, että me tehdään pelishow, te tuotatte musiikkifiidin meille, yhdistetään noin kaksi asiaa, niin tuo varmaan on se. Tuo ei vaadi niin oikeastaan sitä, että tehdään vaan missä ollaan itse vahvoja niin kahden toimijan kesken ja jaetaan se oikeastaan se elämys kahteen eri paikkaan, niin olisi vaikea nähdä, miksi ei kävisi. Se perustalaatuinen ongelma voi olla se, että kun lanit on eri asia kuin ne EU-tapahtuma. Että on niin niitä ollut pitkään. Jyväskylässäkin oli aikoinaan paviljongissa paljonkin tapahtumia, missä porukka vei omaan koneensa ja pelasi keskenään. Semmoista niin harrastepohjaista lanikulttuuria. Sehän on Suomessa ollut pitkään. Mutta taas se hyppäys EU-urheilutapahtumaa, missä huippujoukkue pelaa huippuolosuhteissa ja tähän lähetyskalusto siihen päälle, niin se hyppäys on monella aika tuntematon. Että mitä tarkoittaa pitää lanit ja mitä tarkoittaa pitää EU-urheiluturnaus, mikä on niin kuin kansainvälisesti mitat täyttävä. Mitä pitää olla palkintopotissa, että huippupelaajat saapuvat Jyväskylään pelaamaan, niin moni asia on niin kuin kaukana siitä, mikä on tilanne, että semmoinen tapahtuisi. Että ihan yksinkertainen esimerkki on se, että me EU-urheilussa, jos me kositaan tänne huippupelaajia, jota oikeasti tullaan paikan päälle katsomaan, niin ulkomaita myöten, niin se on yhtä iso tavoite kuin se, että Lähitapelon areenassa olisi NHL-joukkue pelaamassa. Että se, että nämä puitteet, tilat, ennakkomarkkinointi, budjetointi, ne on niin kuin valovuoden jälleen sitä, mihin haluttaisiin mennä. Ja sen välissä tapahtuu monta väärinymmärrystä ja se on selvästi se näkemysero on iso. Että mistä päästäisiin liikkeelle, olisi mun mielestä portaittain pitäisi rakentaa, missä olisi niin kuin maltillisia kasvuja, musiikkia ja pelimaailmaa yhdistettynä. Kaupungilla pitää olla vahva rooli, koska ison ongelma on tietenkin tilat, jotka täysmittaisesti täyttää tarpeet. Et kun sitä ei voi missä tahansa liikuntasalissa tehdä, niin kuin lanit aikoinaan jokainen koulu kävi paikaksi järjestää. Mutta tässä se ei käy. Et kansainvälinen kenttä on tosi kilpailtu. Miksi Jyväskylä haluaa oman tapahtuman, niin pitää olla hyvin selvät syyt, miksi tämä tehdään. Ja meillä on ehkä näkemys siitä, että ei tehdä samaa kuin naapurilla on, vaan tehdään oman näköinen juttu, niin se vaatii oikeastaan ehkä se meidän mukaan tulon siihen, että saadaan erilainen tapahtuma kuin vaikka Tampereella tai Helsingissä on tällä hetkellä kymmeniä vuosia. Sitä ei kannata kopioida tänne. Pelimaailmassa sulla on aina lähetyschatti, eli se pelissä tapahtuu tilanne X, niin se palaute näkyy heti chatissa, tai joku sanoo jonkun hauska jutun, tai joku menee pieleen, niin se chatti heti reagoi siihen, että kyllähän mä niin kuvittelen se, jos bändi tulee mikä tahansa, niin palautteen määrä on iso suoratoistossa, että joku haukkuu sen pystyy, joku ihan innoissa, joku ihmettelee mikä tämä on, että sehän tässä on hyvä, että kaikki mikä tehdään livessä, se haaste on livenä, mutta se palaute on välitön. Sun ei tarvitse tehdä mitään erikseen kyselyä, no miltä tämä kuulosti, miltä tämä näytti, vaan se näkyy siinä vieressä koko ajan, mitä se niin kuin aiheuttaa katsojassa, minkälaisia fiiliksiä, niin se on niin kuin kiva työkalu tässä pelimaailmassa, että se on totuttu siihen, että koko ajan puhutaan keskenään ja annetaan palautetta pelistä. Vaikka et pelaakaan, niin sä oot silti mukana lähetyksessä tosi aktiivisesti. Et meillä niin kuin, ehkä niin kuin, mikä myös erottaa niin kuin sen yhteisöpohjalta, niin meidän yleisö on hirveän aktiivinen. Eli ne kommentoi ihan kaikkea. Ne kommentoi vaikka selostajan sukan värejä, ne kommentoi yksittäistä vitsiä tai pelitilannetta tosi aktiivisesti. Verrattuna moneen muuhun toimijaan, että niin kuin sanottu, antaa sen yhteisön keskustella ja möyhiä ja antaa palautetta, ja me ollaan aika vapaasti annettu tehdä sitä. Tietenkin meillä on moderaattorit, jotka pitää homma siistinä ja pitää olla, että se ei mene käsistä. Mutta aika vapaasti niin kuin sananvapaus on olemassa meidän lähetyksissä ja niin kuin saa olla eri mieltä. Ja jos tulee bändi tai esiintyjä, niin onhan se varmasti yksi paras viihdeanti on katsoa, mitä muut on mieltä keikasta. Koska eihän sä niin kuin live-keikalla semmoista näe. Sä oot itse kaverilta, onko tämä hyvä, no tää on jees. Mutta mitä nämä muut kaikki täällä yleisössä miettii, niin me saadaan tuo tieto heti lähetyksessä. Niin se on varmaan elementti, mikä voisi artistia itse kiinnostaa. Sen mä nyt näen, että mikä meitä erottaa, miksi me ollaan olemassa tällä isossa markkinassa isojen toimijoiden keskellä. Ja näinkin nöyränä siitä, että niin paljon seuraajia on tullut, niin on varmaan se, että meidän on pakko kuunnella ja me halutaan kuunnella meidän omia seuraajia. Ne päättää meidän sisällöt. Ehkä se on iso lähtökohta ero, että me ei päätetä mitä me näytetään, vaan he päättää mitä me tehdään. Niin se on vaikea, jos on iso yritys ja päätöksentekokulttuuri on jäykempää. Kun me valtaisiin voidaan, jos tulee idea meille vaikka katsojalta tai meiltä iteltämme, niin
Meillä on tietty ryhmä, hyvin suoraviivasta toimintaa, me käydään läpi keskustelu, tämmöinen idea tuli, tehdäänkö vai ei, ja voidaan saman tien tehdä toimenpiteitä ja niin kuin reagoida niihin palautteisiin ja tehdä uutta sisältöä aika nopeallakin aikataululla. Kun muut joutuu miettimään seuraavaa tilikautta ja seuraavaa johtoryhmää ja kaikkea muuta, niin meillä niin kuin fanit ja johtoryhmä ja käytännön tekijät on kaikki niin kuin samassa veneessä. Et siinä mielessä niin se reagointiaika on meillä tosi lyhyt mediayhtiöksi. Et jos tulee idea, tänään tehdään joku juttu, niin sehän voi tehdä. Et siinä mielessä niin ton varaan laskemalla niin kuuntelu ei voi lopettaa. Muuten tämä peli hävitään. Että siinä varmaan on semmoinen, mitä mä itse suosittelen, että jos teet pelimaailmassa juttuja, niin tärkein kysymys, kelle sä teet tämän? Tätä ei tehdä itselleen, vaikka tämä on kivaa, mutta niin kun siinä ehkä moni miettii, että tehdään pitkiä suunnitelmia kysymättä muilta. Ja se mikä se muu on, niin se joka katsoo sen sun sisällön tai kuuntelee sisällön.